No niin, me ollaan nyt täällä Helsingin Malmitalolla ja ollaan juhlistamassa Erik Lindströmin 90-vuotista taivalta yhden upean konsertin kautta tässä ja ollaan konserttia ennen tässä vähän juttelemassa, että minkälaiset täällä on meiningit. Erik Lindström, tervetuloa tähän haastatteluun. Kiitoksia. Pentti Lasanen, tervetuloa. Mitkäs tässä on nyt tunnelmat? Tässä on konsertin alkuun noin tunnin verran aikaa. Mikäs odotatteko tätä konserttia innolla vai onko tämä yksi rutiinijuttu muiden joukossa? En mä usko, että tänään on ihan rutiinijuttu, koska minä mielenkiinnolla odotan ja haluan kuulla, mitä te olette saaneet aikaan. Joo. Tässähän on iso osa tästä konsertista on Pentin sovituksia. Pentti, jotkut näistä sovituksista on jo varmaan 40 vuotta vai onko se jopa 50 vuotta vanhoja? Lähes 50 vuotta, jos ei 50 vuotta, just nämä Marshall muistaakseni, joskus silloin 62 olisi ollut. Joo, varmaan joo. Mites haluaisin kysyä tästä ohjelmistosta, mitä me soitetaan, jotakin detaljikysymyksiä, niin mitkäs näistä on, onko tämä Marshall mahdollisesti vanhempia kappaleita, jos kurkkaa tätä listaa, Se kirjoitettiin, koska meillä oli Big Bandi kasassa. Siinä oli suurin osa radion tanssiorkesterin kavereita. Meidän piti alkaa sellainen sarja tuolla Hotelli Marskissa. Sen takia sen kappaleen nimi oli Marshall. No niin, sieltä se tuli. Siellä oli ensiesitys siitä. Mutta muuten täällä on kaiken näköistä. En mä muistakaan kaikki, mitä mä oon tehnyt. Sä oot tehnyt kaiken näköistä. Joo. Tässä on mielenkiintoista, me soitetaan toi sun Ballad tänään. Ja Niin. Pentti on siinä solistina, niin kun sä päädyit sillä kappaleella antamaan nimeksi niin kuin tyylisuunnan nimen, Balladi on ballaadi. Mietitkö joskus mahdollisesti, että se olisi voinut olla jonkun muun niminen se kappale? No me yritettiin saada jotain nimeä, mutta en mä keksinyt koskaan mitään nimeä sille. Mutta sehän sanoo jo paljon sekin. Joo, se on yleispätevä. Ja sitten toinen on tää vastaavaan tää Erik's Tune, mikä tarkoittaa suomennettuna, että Erikin biisi. Joo. No, täytyy joskus kirjoittaa itsellensä jotain. Kun niin paljon on kirjoittanut toisille solisteille. Jos arvioit suunnilleen sun tuotannon kokonaismäärää vaikka nyt niin suunnilleen kuinka monta kappaletta sulla voisi olla? En mä tiedä oikein, lähemmäksi 500. Siinä on sitten kaikki iskelmät ja mitä kaikkea siinä on. Et ehkä vähän liikaa. Tänään me soitetaan niistä noin 5-16, semmoinen reilu tunti tuossa illalla. Tämä konserttihan oli loppuun myyty monta kuukautta. Niin mä kuulin jo. Joka haluaa kuulla tota. Ja itse asiassa nyt jos tuli muutama päivä sitten semmoinen ajatus, että pitäisiköhän meidän levyttää näitä. Niin. Se voisi olla ihan hyvä teema nimittäin tehdä suomalaista musiikkia, niin palataan siihen aiheeseen. Joo. Mutta jos se on loppuun myyty sen takia, että mä oon vähän niin kuin paikkakunnan kavereita. Mä oon naapurikylässä syntynyt. Niin. Onko ketään niin vanhoja? No taisi se olla se musiikkitalokin loppuun myyty, että oli sielläkin Joo. Sielläkin oli tarpeeksi muutama kaveri oli sielläkin. Joo. Ehkä sulla on kavereita tohon ikään jo kertynyt. Kyllä varmaan. Joo. Ja mä luulisin aika vähän vihamiehiä, mitä mä oon seurannut tässä vuosien varrella. Niin liekö liian säysiä tai niin kuin, mä luulisin melkein, että se on kysymys siitä, että sä osaat ottaa ihmisinä sellaisena kuin ne on. Joo, en mä ole mikään leuhki kaveri. Se on täytynyt oppia pienestä saakka. Paremmin pääsee eteenpäin. Antoiko sulla joku opetuksen vai? No kotona. Risulla. Joo. No mites nyt sitten tänä päivänä kuuluu, että vieläkö tulee tehtyä kappaleita, jos joku pyytää tai miten se menee? Meidän piti esittää yhden uuden kappaleen, mutta ei siitä oikein vielä
päästy selville. Pentille on mä oon säveltänyt Pentille oman kappaleen. Mutta se on kyllä olemassa, mutta Joo. se Joo. on mietintämyssyssä. Joo. Se esitetään sitten, kun se valmistuu. Joo. Paineet vähän niin kuin nousee vuosien varrella. Täytyy sanoa, että Eerikille tehdyt työt on aina mieluisia, koska siihen runko on aina kunnolla ja työtehtävä annetaan niin kuin ymmärrettävässä muodossa, mutta vapautta silti on tehdä mitä itse haluaa ja luottamus siihen, ja siitähän mä tietysti olen hyvin kiitollinen. Mutta tämä lähtötilanne ei suinkaan niin kuin ammattisovittajalla useinkaan täytyy, että joskus tai hyvin usein täytyy vesurilla ensin laittaa siitä kappale ja sen jälkeen niin kuin miettiä, mitä tästä tekisi. Joo. Näin on kyllä. Kyllä. Nämä kappaleet, mä uskon, että meidänkin bändille osa oli näistä ihan semmoista, että osa soitti ensimmäistä kertaa. Niin, varmaan niin. Ja vastaanotto on ollut mielettömän hyvä. Että ne on selkeät melodiat, selkeät muodot, hyvä rytmiikka, tarttuvat melodiat. Ikään kuin jonkunlaista swing-iskelmää, kun kappaleet voisiko näin olla? Näin voisi myöskin, joo. Kyllä se sieltä läpi tulee, jos on sielussa. Niin, kyllä. Mikäs tämän biisin takana on tämän Etkö uskalla mua rakastaa, oliko siellä joku henkilö? Ei. Se on ihan... Sen mä muistan vaan, että kun mä tein sitä, niin toiset sanoivat, että miksei se ole se ensimmäinen tahti, miksei se on nousutahti. Joo. Mutta mä olin keikalla radiossa Einar Englundin kanssa, symfonikon. Niin mä soitin hänelle, kun me oltiin naapureita, niin mä sanoin, että kuule, kannattaisi mun vaihtaa tämän, älä missään nimessä. Tämä on just se, mikä tekee sen, että se on se kappale. Eikö tuossa Armin kanssa ollut jotain myöskin nimen? Joo, ne olisi halunnut sen Amerikka, Perry Como olisi laulanut sen, mutta sitten olisi tullut toinen säveltäjän nimi siihen. Joo, mä olisin sanonut Tonnin silloin. Joo. Mä sanoin, en mä tarvitse sitä. Pysyit pää kylmänä. Että... Joo. Ja siihen teetettiin oikein amerikkalainen teksti. Eiköhän se ole se niin, teksti, joka tuolla. Niin se Army I Still Love You. Joo. Joo. No missä vaiheessa tämä nyt meni sitten niihin, missäkin soi tämä biisi? Menikö tämä heti alusta asti? No miten se sitten meni? En mä tiedä. Ei heti alussa, ei. Joo. On vaan levyyhtiö keksi tämän nimen sen takia just vuonna 1952, kun hän tuli. Niin, mulla oli kova neuvottelu vaimon kanssa, kun se on vaimolle sävelletty, niin että voitaisiinko vaihtaa nimeä. Mutta vaimo ei suostunut vaihtamaan nimeä. Joo, ei vaimo, mutta hän ajattelee, että se kuuluu työhön, että jos siinä tulee hitti, niin tehdään kompromissi tällä. Me voidaan mennä johonkin kahville sen jälkeen. Joo. No sitten täällä on muutama rumpusoolobiisi, täällä on Vispilä-kauppaa tai kumpi siinä on muuten oikea nimi? Vispilä vai Vispeli-kauppaa? Vispilä. Joo. Lukee molempia tuolla paperissa. Joo. Niin ja sitten täällä on tää Overboiling. Tämähän oli Matti Oilingille, eikö niin? Joo, se oli sehän 25-vuotias juhliin. Ja mä oon aina pitänyt kun kuuntelen Big Bandia, niin ensinnäkin mä oikeastaan kuuntelen ensimmäiseksi rumpalia. Että pysyykö se mukana? Vai se on se, joka on aika tärkeä kaveri. Mä muistan vaan, kun mä juttelin Beisin kaverin kanssa, niin meillä oli sellaiset istuväiset ja kaikki ryyppäs siellä, mutta mä kysyin sitä, että haluatko jotain? Joo, jäätelöä. Kato, minä en voi juoda, se sanoi. Pappa huomaa heti seuraavana päivänä, että nyt ei ole komppi. Komppi on kasassa. Joo, niin mä. Mutta kyllä sä kai oot myöskin Rumpaleetin kanssa taistellut. Ekihan oli mun niin kuin favorite basisti, ehdoton ykkönen aikoinaan. Suureksi surukseni Ekillä ei ollut itsellä basistipaikka omassa bändissä. Mua harmitti aina, kun siellä oli joku toinen soittamassa basso sun bändissä.
Meillä oli joskus vaikeuksia, kun me oltiin tuolla maaseudulla, niin ne sanoivat, että soita bassa soolo. Ja mä sanoin, että emme voi soittaa, kun meillä on basisti. Joo, ja. No miten se Vibes nyt sitten tuli tähän kuvioihin? No mä nuorena poikana kuuntelin Lionel Hamptonia. Ja sitten kun sota loppui, niin nämä viihdytyskiertueen orkesterit lopetettiin ja kaikki instrumentit myytiin, nämä isommat. Ja mä näin lehdessä ilmoituksen, että vibrafoni myytävänä, ja mä menin ja ostin ihan vaan huvikseni oikeastaan ja vein sen kotiin ja se seisoi siellä pitkän aikaa, eikä siihen hissun kissun ollut sitten kokeilemaan. Eikä siihen aikaan ollut ketään, joka olisi voinut opettaa oikein. Että omin päin sitten on. Joo. Se oli ylipäänsä kuvaavaa sekä sun nuoruudessa että mun nuoruudessa, että ei oppia saanut mistään. Ei mistään, ei. Ja jos mä nyt ajattelen itse 15-vuotiaana, niin mä kyselin joitakin neuvoa, ja mä olisin voinut yhtä huonoja juttuja keksiä itse, mutta tiesin mä, että esimerkiksi Ekillä on tietoa, mutta menen nyt sitten 15-vuotiaana Lovisalaisena, hei Eki, että miten tämä juttu nyt oikein on. Että sitä suurempi ilo mulla on, että me ollaan vuodesta 1959 ainakin tehty yhteistyötä. Joo, kyllä, joo. Joo, mun ensimmäinen big band oli vuonna 1945. Okei. Me soitettiin Uudenmaan, mikä se on, Natsalla. Ja se oli oikeastaan vain yksi keikka, mutta sitten Ossi Aalto soitti ja sanoi, että tuu mun bändiin. Mä olin 3 vuotta siinä big bandissa. Se oli hyvä bändi ollakseen vuodella 1946. Mitä materiaaleja silloin soitettiin? Ihan American Songbook. Niin oliko se sitä ihan 30-40-luvun Amerikkaan se ohjelmisto? Ei, 40, joo. Kaikki nämä Stan Kentonin. Joo. Se oli hyvä. Me vedettiin joku Stan Kentonin hieno kappale ja ne tanssi tuolla. Joo. Työväentalolla. Varsinaista tanssimusiikkia. Joo. Mites ne nuotit sitten tuli siihen aikaan? Kirjoitti sitä korvakuulosta? Ei, kun mulla oli yhteyksiä Tukholmaan. No sitten joo, koska joo, sehän se on lähinnä. Mä oon kirjoittanutkin, mä löysin yhden kaverin, jolla oli lehtikauppa torilla. Ja, mutta hän möi myöskin amerikkalaisia nuotteja. Ja sitten kun neuvoteltiin vähän aikaa, niin se sanoi, että hän ei saa koskaan venäläisiä lehtiä. Mä sanoin, että mä lähetän sulle Suomesta, tilaan tätä kautta sulle näitä Pravdaa ja tällaisia. Joo. Ja hän lähetti mulle nuotteja. Koska loppujen lopuksi, jos niin lähellä ollaan menty sitä niin kuin Amerikkaa ajallisesti, että 40-luvulla Amerikassa tämän kenttä, niin sitten oli melkein heti niitä sovituksia täällä, niin se on aika mieletöntä. Että ei siinä ollut mitään niin kuin 10 tai 20 vuoden viivettä. Mutta se oli know-howta myöskin, että ei se perin laajasti. Joo, nimenomaan. Ja sitten Tukholmassa niin mulla oli tuttavia ja kun Aallon bändi meni sinne mun 46 sinne Tivoliin, niin toiset orkesterit, kun ne tiesi, että oli huono, niin toi nuotteja meille. Ja Arne Domnerus ja Roffe Eriksson ja nämä kaikki, niin tuli meille harjoituksiin aamulla. Kun mä puhuin niiden kanssa vähän, niin sanoin, että tulee nyt vähän kuuntelemaan ja selostamaan, mistä on kysymys. Toinen oli fonisti ja toinen trumpetisti, niin kyllä sektiot sai kuulla heti, mistä on kysymys. Mahtavaa. Koulutustoimintaa. Joo. Joo, sinänsä se ei ole paljon muuttunut, että tänä päivänä tehdään ihan samalla lailla, että täältä maailmalta tulee kavereita ja koulutus tehdään ja tässä yritetään koko ajan nostaa. Ja parhaamman opetuksen meikäläinenkin on saanut, kun on saanut soittaa näiden amerikkalaisten solistien kanssa, kun tuli yksin tänne ja piti saada komppia. Joo. Et minä olen säästänyt meidän basistien isä Oskar Pettifordia, minä olen säästänyt häntä bassolla, kun hän soitti selloa. Jaha. Joo, ja se sanoi, että soita se basson. Ja tällaisia tilaisuuksia on ollut. Ja sen takia, niin, kun mulla on tämä rahastokin, kun pojat pääsee New Yorkiin, mä sanoin,
Ei teidän tarvitse mennä mihinkään oppilaitokseen ja ottaa jotain, ellei itse halua jotain tuntevan. Roikukaa niissä jazzkerhoissa, niin näette mitä tapahtuu ja kuinka ne soittaa ja kuinka ne esiintyy. Niin se on paras oppia. Joo, New York on hyvä koulu kyllä. Ja se taisit olla keskeisiä voimia kanssa, kun käytiin lentään Tukholmassa kuuntelemassa beissiä. Joo. Parin otteeseen. Joo, ja mitä muita siellä oli silloin. Mutta muuten, jos nyt haluat, että mä puhun jotain Big Bandista, niin mulla on sellainen käsitys, ja tiedän varmaan, että tämä pitää paikkansa, että jokainen kun istuu tuolla, niin olisi parasta, että kun hän tulee uusi sovitus, niin hän ei kokonaan keskity siihen omaan touhuun. Hän kuuntelisi, mitä tapahtuu tässä sovituksessa. Niin esimerkiksi joku fraasi, joka sulla on, niin sä kuulet, jos sä soitat fonisektiossa, niin sulla on varmaan jotain vastauksia brassille. Niin sä jankutat sitten sitä. Niin ei silloin pidä keskittyä niihin nuotteihin, ne on osviittoja vaan. Vaan tämä fraasi just niin, se täytyy istua sinussa ja sitten sun täytyy miettiä, että tämä sovittaja on tehnyt sen sillä lailla, että se on tehnyt ryhmälle, mutta sun täytyy ajatella, mitä se tarkoittaa. Tämä on mun käsitys tästä. Mä muistan vaan muistaakseni, kun me soitettiin siellä Marshallissa, ja kun me soitettiin se Cherokee, niin siinä oli yksi sellainen, että se oli 3-sivuinen juttu. Ja se loppui yhteen fraasiin, mutta se seuraava ääni olisi pitänyt kääntää. Niin mä sanoin, että voisiko sitten kaikki joutuu kääntämään. Että ei se soi, jos te kaikki käännätte siihen aikaan. Joo, niin mä sanoin, että muistakaa ulkoa se ääni. Kun se on 1/4, niin kyllä se kesti kauan kuulla. Ennen kuin sai jankutettua. Ja sen jälkeen oli 4 tahtia paussia, että oli hyvä aika kääntää sen sitten. Mutta nämä on tällaisia tilaisuuksia, jos sä oot Big Band-muusikko, niin sun täytyy keskittyä siihen, että sä oot Big Band-muusikko. Ymmärtää se koko kuva niin, osaa sitä kuvaa. Joo. Mikä on se oma rooli? Se on A ja O. Mutta voi vakuuttaa sulle, että Antti joutuu näitä samoja asioita edelleenkin ja harjoituttaa ne. Ja tässä onkin tämän porukan niin kuin suurin saavutus. Tämä on joku, niin kuin Antti, joka osaa ja jaksaa sitä selittää ne oleelliset asiat. Jotkut siellä niitähän tiedetään 3 muunteista ja tämmöistä. Mutta fraasit, miten se rakentuu, miten se painottuu, kaikki tämä on, niin se on se vasta se musiikki. Ja liian paljon tässä soitetaan edelleen niin, että kaikki nuotit oli sit painotukset väärin tai jaot on kankeat tai jotain tämmöistä. Niin mä oon ollut erittäin mielessäni siitä, että tässä puhutaan oikeasta asioista. Se on hyvä. Mä joskus sanoa, kun on kouluttanut, että nuotit on semmoinen jonkunlainen jopa epätoivoinen yritys saada niin kuin ilmoille sen, mitä säveltäjä on tässä halunnut esittää. Että on vaan osviitta. Yksi kysymys vielä, ennen kuin meillä loppuu aika, niin yksi sun suurimpia hittibiisejä, Ranskalaiset korot. Niin miten sä sävelsit sen kappaleen ja menikö siihen kauan vai oliko se semmoinen nopeampi? Aika nopeasti kyllä. Kun se oli tällainen blues-touhu, niin se istui niin kuin nopeammin kalloon. Ja mistä sait inspiraation sen tekemiseen? Siitä, kun me oltiin Kööpenhaminassa vaimon kanssa ja ostin nämä kengät, jotka on tuolla arkistossa. Niin
hän vaan sanoi, että tästä tehdään kappale Venäjästä. Kokoonpanohan oli aika spartaaninen. Millä Joo. se soitettiin? Joo, mä ajattelen, jos mä sinne otan jonkun tällaisen pianistin, joka soittaa Brilliant, niin se sekoittaa koko se touhun. Mä sanoin, että mä soitan itse pianoa. Ja sitten oli vaan basso ja rummu. Joo. Ja sitten vihellys. Ja sitten korkkimattoa revittiin vähän matkaa studiosta ja että oli sementti ja sitten käveltiin. Mutta sitten rumpuhommasta vielä, niin Niin, no kun ei me löydetty kunnon soundia, niin se Risto Vanari se vispasi siihen Helsingin puhelinluetteluun. Ja mikki oli kiinni. Joo. Ja mä sanoin, että tämä on oikein Joo. se soundi. Joo. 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 Joo, mä sanoin, että... illuusion luominen on se oleellinen asia. Että Mutta sitten eihän ne meinannut ollenkaan halua, ne sanoi, että on liian ulkolainen tämä kappale. Ja mä sanoin, että mä teen toiselle puolelle singelin, mä teen suomalaisen kappaleen. Joo. Ja myös sitä sitten. Tämä oli liian ulkomainen. Mitä? Joo. Joo. Mutta eiköhän se soi joka päivä jossain Suomessa yli 50 vuotta. Joo. Meidän pitää tässä pikkuhiljaa käydä tekemään soundcheckia, että päästään konserttiin kohta menee, niin kiitos tästä haastattelusta. Ei mitään. Pistetään sulle johonkin paikka tähän eteen, jos mä voin konsertissa välillä kysyä jotain. Jos tulee Joo, ihan. niin, Eihän ne numeroita.